mä teen nyt, siis mä en tiedä mikä tän nimi on, jos mä teen päivällä, kun mä pääsen koulusta rutiiniin, joten mä nyt kutsun tätä vaan aamupäivärutiiniksi tai iltapäivärutiiniksi. Mennään vaan tähän videoon. Ihan eka kun mä pääsen koulusta. Mä menen tietokoneelle. Joten mennään tietokoneelle. Tossa on tietokone. Jahas tämä. Ja nyt mä vaan selailen täällä. Painetaan 2 tuolta raksista. Ja mennään tonne. Ja sit kun mä olen aikani sitä videota katsonut, niin minä vain periaatteessa ekana poistan välilähet. No niin, ja sitten periaatteessa tätä ei tarvitse poistaa, koska tämä ei ole mikään sivusto. Joten pahoitan nyt vaan tuolta raksista. Sitten mennään tänne valikkoon. Ja muuten mä siivosin eilen huoneen, joten nämä on vähän kieltävämmät, koska tuolla. Katsokaa tarkkaan tuossa öössä. Niin tässä öössä on aina, siis tässä öössä on ollut aina jotain tahraa, mutta nytten ei ole. Täällä lukee, tai täällä on tämmönen sammuta asia. Tossa. Painetaan sitä. Sitten täällä on valmistustila. Sitten täällä on lepotila, käynnistä uudelleen, peru, sammuta. Joten me painetaan tässä sammutasta. Tää sammuttaa tämän koneen. Ja tehdään näin ja otetaan tämä täältä pois. Noin. Nyt on otettu piuha pois. Ja aina yleensä tämän jälkeen kun mä oon ollut tietokoneella, mä menen tekemään välipalaa. Mennään tekemään välipalaa. Nämä nyt kiinni, koska nämä vaatekaapit on auki. Ja avaan tämän. Muuten, mä tykkään teestä, niin älkää ihmetellä, kun mä pistin tuon vedenkeittimän päälle. Mutta nyt mä otan täältä mun lempiteen ja otan maidon ja sitten mä otan makeutusainetta. Ja mun teestä tulee hyvän makusta. Sori, tää on mun hiljaisuus. Mä en tiedä miksi mä olin keittiössä noin hiljaa. Mutta niin, toivottavasti te pidätte silti. No niin, nyt mä oon ottanut tää mun lempiteetä. Sitä on oikeasti parasta teetä ikinä. Ja muuten. Valoa. Se on ihan perfect. Ei vaan. No niin. Ja tää ei oo sit mikään pitkä video. Mutta nyt mä vaan kerron mitä mä yleensä teen sen jälkeen kun mä oon ottanut teetä. Sen jälkeen mä yleensä olen kännykällä Instagramissa kattelen ja tällaista, mutta kiva jos tykkäsit videosta. Mä teen kyllä joskus vielä vähän pidempiäkin tällaisia tällaisia videoita ja tänään tulee myös storytime. Mutta moikka!